Yrityksille on nykyään elintärkeää olla tietoisia toimitusketjujensa tapahtumista. Kuluttajien tietoisuus yritysten vastuullisuudesta on kasvanut ja läpinäkyvyys vaikuttaa suoraan heidän ostopäätöksiinsä. Kestävyyssääntelyn kiristyessä yhä useammat yritykset huomioivat vastuullisuuden valitessaan sekä karsiessaan yhteistyökumppaneitaan. Toimittajien riskienhallinta on siis kriittinen aihe niin isoille kuin pienillekin yrityksille. Sidosryhmien vaatimukset kiristyvät, jolloin vastuullisesti tuotettujen tuotteiden kysyntä kasvaa jatkuvasti. Yritysvastuu onkin keskeinen liiketoiminnan arvo, joka muodostaa yrityksille olennaisia riskejä ja mahdollisuuksia. Huolimattomuus yritysvastuuta kohtaan voi aiheuttaa vakavia seurauksia yrityksen maineelle sekä taloudelliselle suoriutumiselle. Me Bureau Veritaksella tarjoamme räätälöityjä toimittaja-auditointeja sekä kattavasti eri standardien mukaisia auditointeja. Toimimme yli 140 maassa kansainvälisesti, jonka ansiosta toimittaja-auditoinnit voidaan toteuttaa paikallisen kulttuurin, kielen ja lainsäädännön tuntevan auditoijan toimesta. Tämä takaa auditointien tehokkuuden ja tarkoituksenmukaisuuden. Hyödynnämme auditoinneissa myös digipalvelua Claritya, joka sallii auditointitulosten päivittymisen asiakkaan näkyville 24 tunnin kuluttuessa auditoinnin päättymisestä. Clarity on strategiatyökalu, jonka avulla toimittajien suoriutumisen vertailu on helppoa ja joustavaa. Toimittajien arviointi tarjoaa järjestelmällisen prosessin toimitusketjun vaikutusten, riskien ja mahdollisuuksien tunnistamiseksi ja hallitsemiseksi. Auditointien avulla voimme asettaa selkeitä tavoitteita, seurata edistystä ajan myötä ja varmistaa toimittajan jatkuvan kehittymisen. Ota yhteyttä ja selvitään yhdessä, miten voimme auttaa yritystänne arvoketjujen läpinäkyvyyden parantamiseksi.